Myöskin Tsingham-nimisessä paikassa Sundar sai ystävyyttä laaman puolelta osakseen, mutta sielläpä olikin harvinaisen kovien kärsimysten tielle kylvetty evankeliumin siementä. Tsinghamissa Sundar sai tutustua kansalaisensa kärsimyshistoriaan, joka ilman Sundaria luultavasti olisi ainiaksi jäänyt unholaan. Historiaan, joka kaameudessaan on järkyttävä, mutta toiselta puolen kertoo merkillisestä herranpalvelijan uskollisuudesta. Kartar Singh oli Patialan valtiosta kotoisin ja kuului ennen kääntymystään Sikh-uskontoon, kuten Sundarkin. Hänen vanhempansa olivat Sikh-kastin ylhäisöä ja antoivat ainoalle perilliselleen mitä huolellisimman kasvatuksen, jotta hän olisi pätevä valtion korkeimpiin virkoihin. Uskonnosta vain tahdottiin hänet pitää kaukana, mutta uskonto se sittenkin valtasi pojan sydämen. Valtasi Jeesus Kristus. Valtasi niin, että nuorukainen arvioi kaiken tappioksi Jeesuksen Kristuksen ylen ihanan tuntemisen rinnalla. Kaikkein rakkaammankin hän uhrasi. Hänen nuori morsiamensa, johon Kartar oli syvästi kiintynyt, rukoili itken, ettei hän murtaisi hänen sydäntään, sillä Kartanin aikoma askel eroitti heidät ikuisesti. Nuorukaiselta riistettiin vaatteetkin hänen erotessaan kodista, ja hän sai aluksi kovalla ruumiillisella työllä hankkia leipänsä. Sittemmin hän rupesi todistamaan Kristuksesta ja suuntasi askeleensa Tiibetiin. Tsinghamissa hänet vangittiin ja laaman edessä syytettiin siitä, että ilman lupaa oli tunkeutunut maahan, julistamaan vierasta kiellettyä uskontoa. Kartar tunnusti syytöksen oikeaksi ja hänet tuomittiin kuolemaan. Hänet neulottiin tiibetiläisen häränvuotaan niin, että pää jäi ulos. Kuumassa auringonpaisteessa kuivuu häränvuota ja kuristaa erittäinkin uhrin rintaa ja kaulaa niin, että lopulta kuolema seuraa. Yöllä, kun ilma oli viileämpää ja kosteatakin, tunsi Kartar helpotusta, mutta se merkitsi vain suurempia tuskia seuraavana päivänä. Kun Kartar 4. kärsimystensä päivänä tunsi kuoleman lähenevän, pyysi hän, että hänen oikea kätensä vapautettaisiin. Uteliaisuudesta täytettiin hänen pyyntönsä, ja vapautuneella kädellään kuoleva marttyyri kirjoitti vieressään olevan Uuden testamenttinsa ensimmäiselle puhtaalle sivulle äidinkielellään ihanan todistuksensa uskostaan. Hän vakuuttaa antavansa Herralleen sen, mitä Herra oli antanut hänelle elämänsä. Kuinkahan voisin kiitollisuuden velkani maksaa hänelle, joka minulle antoi iankaikkisen elämän. Jos hinduleski liekeissä seuraa rakkaintaan, niin enkö antaisi mielelläni sitä elämää takaisin Herralle, jonka hän on antanut minulle. Jeesuksen tähden kuolen ilolla kysymättä miksi. Kohta tämän jälkeen alkoi kuolon kamppailu. Vielä rukoili kuoleva Jumalalta anteeksiantoa surmaajilleen, ja niin hän nukkui huoaten. Herra Jeesus, ota henkeni. Kristittynä oli Kartanin koko elämä kieltäymystä, kaikesta pelkkää tuskaa. Totisesti hänessä toteutui Jeesuksen sana siemenjyvästä, jonka täytyy painua multaan ja kuolla, ellei se tahdo jäädä yksin. Kartar ei kysellyt kärsimysten kuohuessa yli äyräiten miksi, mutta Herra kysyi. Hän oli määrännyt hänen kuolemalleen tarkoituksen ja varasi sille hedelmän. Katsojien joukossa seisoi laaman sihteeri. Nähdessään nuoren Kristuksen sotilaan tyyneyden ja rauhan keskellä kärsimyksiä, hän tunsi aivan kuin lämmittävät päivänsäteet olisivat tunkeutuneet hänen sydämeensä ja sulattaneet pimeyden hyiset kahleet. Kuolleen vierestä hän otti Uuden testamentin ja alkoi sitä hiljaisina hetkinään tutkia. Jeesus Kristus kirkastui hänelle vapahtajana ja hän sai sydämeensä ihmerauhan. Eräänä päivänä hän astuu Herransa eteen ja tunnustaa, minä olen kristitty. Hänen kohtalonsa oli sama kuin Kartar Singhin. Uskon luopijolle oli vain kidutus kovennettava. Hänen ruumiiseensa työnnettiin hehkuviksi kuumennettuja rautapuikkoja. Häränvuoan kuristus kehittyi koston raivosta riehuvien mielestä liian hitaasti. Vuota avattiin ja puolikuollutta ruhjoutunutta ruumista laahattiin nuorasta pitkin kaupungin katuja. Kuolleeksi luultu ruumis viskattiin lopulta kaupungin ulkopuolella olevalle tunkiolle. Yön viileys palautti kauheita tuskia kärsineen miehen tajuihinsa,
Ja huolimatta äärimmäisten kärsimysten ja verenvuodon aiheuttamasta heikkoudesta hän ryömi yön pimeydessä omaistensa luo. Nämä hoivivat häntä hellästi, kunnes hänen monilukuiset haavansa ja vammansa olivat parantuneet. Silloin hän taas ilmestyi julistamaan evankeliumia. Taikauskoinen kansa piti häntä kuolleista ilmestyneenä henkenä, jossa asuivat yliluonnolliset voimat. Siksi hänen ei enää uskallettu koskea, ja hän sai hiljaisuudessa vaikuttaa Herransa asian hyväksi. Tällaiset marttyyrit, joista Sundar kertoo useita esimerkkejä, puhuvat valtavasti, mikä voima kristinuskossa elää. Ne aivan kuin havahduttavat meidät väärästä luulostamme, että marttyyrien tuskat ja heidän todistusvoimansa kuuluivat kristikunnan alkuaikaan. Meidän päivänämme jatkuu sama taistelu yhtäläisillä kärsimyksillä, mutta myöskin samalla voimalla kuin alkuseurakunnassakin. Miksi emme siis uskaltaisi uskoa, että lopputuloksena on voitto, kuten lähes 2000 vuotta sitten? Chinghamissa oli marttyyrien hiljainen todistus vaikuttanut suopeamman mielialan kristinuskoa kohtaan. Siksi Sundar täälläkin sai hyvää kohtelua osakseen. Sundarin ja marttyyrien välille syntyi mitä sydämellisin ystävyys. Sundar sai häneltä Kartal Singhin Uuden testamentin, ja käydessään kotiseudullaan oli Sundarilla onni luovuttaa se Kartal Singhin isälle, Harnam Singhille. Kun Sundar kertoi Kartanin kärsimyksistä ja että hän uskossa Herransa oli ummistanut silmänsä, oli isä kyyneltyen väräjävällä äänellä sanonut, minäkin uskon Kristukseen. Hänestä oli kehittynyt hiljainen itsensä sulkeutunut mies. Mitä syvemmällä Sundar tunkeutui Tiibetiin, sitä suljetuimmat olivat ovet. Merkillistä oikeastaan on, että hän oli saattanut jo tehdä monta matkaa Tiibetiin joutumatta Kartal Singhin kohtaloon. Mutta eipä hänkään ajan pitkään voinut vainon raivoa välttää. Saarnatessaan Rasar-nimisessä kaupungissa hänet otettiin kiinni ja vietiin Ylilaaman tuomittavaksi. Sundarkin tuomittiin kuolemaan. Hänelle vain käytettiin toista rankaisutapaa kuin Kartal Singhille. Hänet vietiin rautakannella varustetun suuren vedettömän kaivon luo. Kansi avataan ja Sundar työnnetään kaivoon. Ennen työntöä Sundarin oikea käsivarsi ruhjoutuu lyönneistä. Työnnön jälkeen kansi suljetaan ja lukitaan. Sundar jää pimeyteen. Kauhea tuoksu kaivossa on hänet tukahduttaa. Minne hän ojentaakaan kätensä, koskettelee hän kuolleiden luita tai mädäntynyttä lihaa. Tuskassaan hän toistelee vapahtajansa sanoja. Jumalani, miksi hylkäsit minut? Tällaisessa kauhun paikassa tunnet tuntuivat vuorokausilta. Ei ollut ruokaa eikä juomaa, eikä unikaan tuonut tuskiin lievennystä. 3. yönä Sundar katsellen kuolemaa silmästä silmään palavassa rukouksessa jättää itsensä Herralle. Silloin hän kuulee narisevaa ääntä kauhistavan vankilansa rautakannesta. On kuin lukkoa väännettäisiin. Kansi nostetaan. Silmupäinen köysi lasketaan alas ja ylhäältä kuuluu kehoitus tarttumaan köyteen. Sundar laskee toisen jalkansa silmuun, tarttuu köyteen ja nyt hänet nostetaan voimakkain otteen kuoleman kuopasta. Mikä vapautuksen tunne. Taaskin maanpinnalla hengittämässä Jumalan raitista ilmaa. Sundar kuulee, kun kansi suljetaan ja lukitaan. Hän kääntyy nähdäkseen pelastajansa. Häntä ei ole missään. Mutta raitis ilma ja pelastuksen riemu täyttävät Sadhun uudella elämän virkeydellä, ja särky käsivarresta on kokonaan hävinnyt. Miten on tämän Sundarin pelastus käsitettävä? Sadhulle pelastuksen syy on hyvin lähellä. Kun hän oli päässyt vapauteen, eikä enää nähnyt pelastajansa, oli hänen koko olentonsa vallannut Jumalan kiitos. Sadhu elää ainakin yhtä paljon näkymättömässä kuin näkyvässä maailmassa. Siksi hänestä on aivan kouriin tuntuva tosiasia, että Jumala lähetti enkelinsä hänet pelastamaan. On kuin uudelleen lukisimme kertomuksen Pietarin pelastuksesta. Apostolien teot 12:6-11. Mutta eikö joku ystävä ollut saanut avainta ja pelastanut Sadhua? Kun päivä alkoi sarastaa lahosti Sadhu karavaanimajaan, ja kun hän oli vähäsen vilkistynyt, alkoi hän uudestaan saarnata kaupungissa. Nousi tavaton mielten kuohu. Kuolemaan teljetty mies elää ja saarnaa kuten ennenkin. Sanoma saapuu laamalle. Sundar vangitaan uudestaan ja viedään laaman eteen. Laama on raivosta suunniltaan. Hänestä on selvää, että joku on varastanut vankilan avaimen ja pelastanut Sundarin.
Mutta kun asiaa ruvettiin tutkimaan, löydettiin avain laaman omasta vyöstä. Silloin mies jäi sanattomaksi kauhusta. Pois Sadhu kaupungista ja paikkakunnalta, niin kauas kuin mahdollista kuuluu hänen määräyksensä, sillä muutoin Sadhun sanojen valtava voima on tuottava ennen kuulumattoman onnettomuuden sekä laamalle itselleen että kansalle. Pari muutakin tähän Sadhun kärsimysjaksoon kuuluvaa pelastusta muistuttavat meille Raamatun kertomuksista. Thorian piilissä Tiibetissä oli Sundar työskennellyt erässä kylässä. Hänellä ei ollut mitään menestystä. Sen tähden hän oli vetäytynyt läheiseen vuoristoon mietiskelläkseen puheitaan ja rukoillakseen yksinäisyydessä. Kun hän nousee rukouspaikaltaan, havaitsee hän hämmästyksekseen aivan lähellä itseään suuren pantterin vaadivan häntä. Muutamat kylän asukkaat ovat jo aikaisemmin huomanneet hiipivän pantterin Sundarin läheisyydessä. Sama peto oli juuri niihin aikoihin repinyt useita kylän asukkaista. Jännityksellä nämä katselijat sen tähden kaukana seisoen odottivat, milloin peto hyökkäisi Sundarin kimppuun. Mutta Sundar nousee, kulkee tyynesti pedon ohi ja tulee vahingoittumattomana kylään. Silloin asukkaat tervehtivät häntä aralla kunnioituksella. Hän oli ilmeisesti korkeampain voimaan suojatti. Nyt oli hänellä mahdollisuutta puhua ja vaikuttaa kylässä. Toisella kertaa Sundarilla taas on ollut vastusten päivä samassa vihamielisessä Thorian piilissä. Hän vetäytyy yöksi luolaan ja vaippaansa kääriytyneenä nukkuu suloisesti. Kun päivän säteet alkavat luoda vaaleata valoaan luolaan, niin hän herää. Mikä on yöllä tullut hänen toverikseen? Suuri leopardi makaa hänen vieressään. Kauhusta jäykkänä, mutta hilliten itsensä, Sundar hiljaa hiipii luolasta. Leopardi ei liikahdakaan. Taas oli Sundarilla syytä kiittää Jumalaa ihmevarjeluksesta. Koskaan pedot eivät ole tehneet minulle mitään vahinkoa, vakuuttaa Sundar Singh kokemuksenaan. Meillä on tässä toteutuneena Uuden testamentin lupaukset. Markus 1.13, 16.18. On kuin uudelleen lukisimme kertomuksen Danielista jalopeurain luolassa. Tänä ajanjaksona vaikeudet aivan kuin kasautuvat Sundarin tielle. Phuleran metsässä hän joutuu rosvojen käsiin. Ne ryöstävät häneltä hänen makuuvaippansa, ainoan tavaran, joka heille kelpaa. Sundar odottaa surmaniskua, koska rosvot eivät häneltä saa mitään rahoja. Mutta hänessä on jotakin outoa, alistuvaa nöyryyttä. Siksi yksi rosvoista huutaa hänet takaisin, kun hän oli jo päässyt heistä erilleen. Mitä oppia ja uskoa sinä tunnustatkaan, kysyy rosvo. Keskustelu jatkuu. Rosvo kutsuu Sadhun luokseen. He rukoilevat yhdessä. Seuraavana aamuna rosvo vie hänet suurten luuröykköiden luo. Tässä näet minun syntini, surmaamieni ihmisten luut. Sano nyt, onko minulla mitään toivoa? Sadhu kertoo katuvasta ryövälistä. Ryövälille aukeni taivas. Silloin rosvon kasvot loistavat lapsen uskon riemua. Hän seuraa Sadhua Lapka Sikhimiin, missä hänet otetaan lähetysseuran kasvatettavaksi, ja kasteen kautta liitetään Herran seurakuntaan. Hän saa ilokseen nähdä, että hänen entiset rosvotoverinsakin kääntyvät ja omistavat Herran vapahtajakseen. Millä nöyryydellä ja hiljaisuuden, jopa ilolla Sadhu kantaa kärsimyksensä, siitä on todistuksena seuraava tapahtuma. Vuonna 1914 hän tuli Nepalin valtion Ilom-nimiseen paikkaan. Kun hän kiellosta huolimatta julisti evankeliumia, heitettiin hänet vankilaan rosvojen ja murhaajien joukkoon. Sadhu jatkoi evankeliumin julistusta vankilassa ja siellä syntyi liikettä. Rosvot ja murhaajat alkoivat herätä. Vankien luopuminen synnistään kielletyn julistuksen kautta oli Nepalin mahtimiesten mielestä suuri rikos. Ja sen tähden Sadhu tuomittiin ankarampaan rangaistukseen. Alastomaksi riisuttuna hänet pantiin avonaiselle paikalle, auringon paisteeseen, jonkinmoiseen jalka- ja käsipuuhun. Iilimadot laskettiin imemään hänen vertansa. Kädet ja jalat puussa kiinni ei Sadhu mitenkään pystynyt estämään iilimatojen veren imemistä. Pilkkaavat ja rähisivät joukot ympäröivät häntä. Kukaan ei hänelle antanut vesitilkkaa tuskien lieventämiseksi. Koko päivän ja yön Sadhu sai olla tässä kidutuksessa, mutta hänen olennostaan loisti kaiken aikaa sanomaton rauha ja ilo. Tässäkin tuskan paikassa hän ylisti Jumalaa ja julisti evankeliumia Kristuksen rakkaudesta.
Kun hänen kiusaanhenkensä seuraavana aamuna tulivat häntä katsomaan varmasti vakuutettuina, että hän on kuollut, löysivät he hänet verenkulutuksesta ja kärsimyksestä uupuneena, mutta kasvot loistavina Kristuksen rauhan riemusta. Se teki taikauskoiseen kansaan syvän vaikutuksen. Hänessä vaikuttivat ilmeisesti yliluonnolliset voimat. Tällainen mies oli laskettava vapaaksi. Tänä päivänä on Saturn ruumiissa jäljet tästä vuorokaudesta. Paavalin kanssa hän saattaa sanoa, minä kannan ruumiissani Herran Jeesuksen armet.